No mutta hei taas kaikille flirttistoritovereille siellä ruudun toisella puolella. On taas jälleen aika juosta tänne Sweet Amoriksen maailman mahtavimpaan lukioon. Mut Sweet Amoriks on se lukio, eikä Sweet Amoriksessa on niinku lukiota sillä lukiota. Joo. Ja mun hahmo taas haamuilee tuolla, tulen irstaasti. Mut niin, nyt me jatketaan tää puistossa jo. Kamera ei ole päällä ihan vaan siitä syystä, että mun mielenterveys ei kestä. Liian kauhealta näytän. Minä en voi siirtää nyt tälleestä. Eli nyt tällä kertaa ilman kameraa, joten piknik oli loppujen lopuksi melko mielenkiintoinen. Ai, katos, no nyt mä oon kalju. Mä oon Megamind. Iriksin ja Tomaksen lähdettyä tunnelma rauhoittui huomattavasti. Olen iloinen, että sen viettää tämän hetken kanssasi. Niin minäkin, se tuntui hieman lyhyeltä, mutta minun on nyt mentävä kotiin. Ei tule saatan sanot, oh my god. Kiitos, kuinka huomaavaista. Uusi tehtävä kävellä kotiin kenttiin saattamana. Meidän pitää kävellä kotiin. Juttelimme iloisesti koko matkan ajan. Minusta tuntui, että piknik lähensi välejämme. No, moikka. No olipas kylmä. Menetkö sisälle? No siis mä tulin tänne sen takia, että mä voisin mennä sisälle, et joo. No olemme kotiin edessä, joten odota hetki. Takataan se aloinen ja vetäin nyt lähemmäksi. Oh my god. Voi vittu, äiti! Päikästä! Onne! Äiti! Nostamme kauemmas toisistamme salman nopeasti. Haista vittu, äiti. Anteeksi, että keskeytä, mutta tätisi on puhelimessa ja haluaisi jutella kanssasi kultasi, niin katsoin ulos ikkunasta näin sinut, joten päätit kokblokkaa mut niinku bitch! Äidilläni niin, ilkihurinen katse. Excuse me, let me do my teini juttujain. Nyt haluan vain mennä kotiin ja vetäytyä huoneeseeni. No totta. Ai okei, minä tulen, vaikken halua. Sanoin nopeat hyvästit ja menin huoneeseeni, napotin kotipuhelimen mukaani. Hei kultaseni. Hei täti. Toivottavasti voit hyvin. No en oikeastaan. Et ikinä usko, mitä minulle tapahtui yksi päivä. Kerro, puhtaa. Oh, mun hahmo on niin kiinnostunut mua hetkettä. No olin poistunut bussista, kun yhtäkkiä pääm, ovet sulkeutuvat ja siipeni jäivät väliin. Voitko kuvitella, kuinka paljon säikähdin? Juu. Eikä kuski edes huomannut, minun oli juostava ainakin 10 metriä ennen kuin hän huomasi. Eikö toi ole aika radikaali? Eikö ne olisi voinut irtoa tyyliin? Tai se olisi vähän niin kuin sama kuin joku irrottaisi vaikka käden tai jotain hyiseltä. Kuuntelin tätiäni vain puolella korvalla ensinnäkin siksi, että olen tottunut hänen tarinoihinsa ja toiseksi siksi, että minua häiritsi edelleen, kuinka äitini ilmestyi paikalle niin yllättäen. Ai, siis sua hämmensi niin paljon, että se ilmestyi yllättäen, kun se niinku low-key sanoi, että se tuli kokblokkaa meidät. Olin juuri lopettanut puhelun, kun äitini astuu huoneeseeni uteliasilmät kasvoilla. No Ande, mitä? Mä en kerro sulle mitään hiljaa. Yritin käyttää neutraalia sävyä, jotten vaikuttaisi töykeältä, mutta tiesin jos jo mistä äitini halusi puhua kanssa, niin se järjitti minua enemmän kuin mikään. I know, right? Tiedän tunteen. Toilla on ollut kovin puhelin ja viime aikoina. No pitääks mun koko ajan niin olla silleen pala, äiti. Ennen kerroit minulle paljon asioita, no nyt ei tapahtunut. Mutta muuton jälkeen on kuin olisit koko ajan muissa maailmoissa. Well, minä kasvan isommaksi ja isommaksi ja sitten minä teen kaikennäköisiä hauskoja juttuja, jotka saattaa olla lain toisellakin puolella. Sanoit tuo minulle jo, minulla on vain paljon ajateltavaa, ei se ole niin vakavaa. Jos sinulla on poikoista, voit kertoa siitä minulle, voi. Oiskin. Minusta tuntuu, kun olisin todella kelvoton äiti. Ok, marttyyri match. Voin vannoa, ettei minulle poikaystävä. Kuka tahansa kavereista, niin voi varmistaa asian sinulle. Well, ihan kun ne ei olisi ollut silleen, joo, mä valehtelen sun puolesta silleen niin kuin 0-100 tosi nopeasti. En ole sokea, tiedetään, jos se nuori herra saattaa sinut tänne asti, on hänellä varmasti syy siihen. He wants puss, noi. Eikä tämä ole muistakseni ensimmäinen kerta. Niin, tosiaan tapahtui silloin, kun olimme menossa eläinkouppaan. Nyt tunnen oloni entistä vaivaantuneemmaksi. Äitimme pois. Olet selvästi melko suosittu. Mä tiedän. Mutta suosittelen, että et pidä liian montaa rautaa tullessa. Minulla on itse asiassa tarina, joka kiinnostaa sinua varmasti, kun olin ikäisesi. Oi, ei on todellakaan olla kuollut. Äiti, minulla on kotitehtäviä. Okei. Tarkoitukseni olen nolostuttaa sinua kultaisen, niin halusin vain, että tiedät, että voimme keskustella tästä kaikesta. Mutta ei ole mitään keskusteltavaa, minulla ei ole poikaystävää. Hyvä on. Ihan miten haluat. Niin mä haluan. Shoo! Äiti lähtee huoneesta heittänyt sängylläni huokaisten.
Suutuin hieman, mutta keskustelu oli vain niin kiusallinen. Totta kuitenkin on, että ehkä piknik oli hieman enemmän kuin vain kaverusten ajanvietto. En voi valehdella itselleni, näin on ollut jo pidemmän aikaa. Olen hermostunut aina, kun kentin on lähettyvillä. Tiedän, että etten aina ollut reilu häntä kohtaan ennen kuin hän oli takaisin. Mutta mitä enemmän vietän aikaa hänen kanssaan, sitä enemmän haluan olla hänen seurassaan. Vaikka hän piti minusta ennen, en ole niin varma, mitä hän nykyään ajattelee. Kuule, en halua kuvitella liikaa, jos hän tuntisi samoin, olisi hän varmasti sanonut jo jotain. No etkö sä mukaan nää uopas pimeätä vähän siistiä, mä fiilan, että en pystynyt lopettamaan asian miettimistä, joten en saanut unta nopeasti. Kaikki tämä alkaa olemaan liikaa yksi mietittäväksi, ehkä olisi paremmin puhua tästä jonkun kanssa. With madre. Niinhän kaikki tytöt tekevät, mutta jostain syystä se häiritsee minua hieman. Ja jos selviää... Siis häiritteekö sua, että sä... Siis tää asia sua vai se, että kaikki tytöt puhuu jonkun kanssa? Ja jos selviää, ettei tunne ole molemmin puolinen, tulee henkilö, jolle uskoudun tietämään kuinka nolona olen. Niin. Tiedät kuitenkin jo, kenen kanssa aion jutella. Ei kun tiedän. Mun hahmo puhuu minulle. Okei, mun veikkaukset on mun mutsi. Tai Rosalia. Lol. Rosana on ollut tukena viime aikoina. Vaikeina aikoina. Otan sitä paitsi hänet ja leikin yhteen. Liin. Kai. Joten olen varma, että hän neuvoo minua mielellään. Seuraavana päivänä uomasta täällä aurinkoista. Milloin mä saan tällaisia kelejä? Sovimme tapaavamme Rosan kanssa kahvilassa. Sanoin haluavani haukata hieman raitista ilmaa. Kahvilassa! Ja hän hyväksyi kutsun iloisena. Kahvilassa! Parempi lähteä kahvilaan. Uusi tehtävä tapaa Rosalia kahvilassa. Mihin suuntaan? Ai hei! Mihin sinä olet menossa noin kiireisen näköisenä? Olen menossa tapaamaan Rosalia. Toivottavasti hän ei ota sitä huonosti, etten kutsunut häntäkin. No voi perkele. Onko teillä tyttöjen tapaaminen vai? Haha. Tavallaan joo. No voitko kuvitella, että minulla on kundien tapaaminen? Braa! Mä oon niin kateellinen sulle. Ai niinkö, kenen kanssa? Olen menossa kenttien luo. Minun on tehtävä ryhmätöitä yhdessä. Anteeksi, mitä? Sinä olet menossa kenttien luokse tekemään ryhmätöitä. Ei vittu käy vaihtaa. Ai niin. Mä en edes muista mikä ryhmätyö meillä oli. Ja miksi mä oon kalju? Voinko mä lopettaa? Millainen kohan Kenttinin koti on? No älä, siis mä oon miettinyt tätä ainakin 50 vuotta, siis... Niin. No tuleeko minä näkemään sen joskus? No daa, kun se vie mut sinne. Ja sieltä suoraan vaan. Noin hyi. Älä ole kateellinen. Olen! No olekaan. Olen vähän pakko myöntää, mutta minun täytyy jutella Rosalian kanssa. Kateellinen siitä, että teidän pitää tehdä ryhmätyötä. En oikeastaan. Me sanotaan B, koska me ollaan rehtejä ja rehellisiä kansalaisia. Se nousi jee. Harmi, eikö noet jää paitsi paljosta? Enpä. Teemme vain kotitehtävää. Juu, se ei ole kovin kivaa. Totta. Me taas aiomme vain istua rauhassa kahvilan terassilla Rosan kanssa. Eikä tehdä mitään koulutehtäviä. Ikinä koskaan enää. Kiva, nyt minä olen kateellinen. No, minun pitää nyt mennä. Nähdään myöhemmin. Vaihdetaan! Sulikin susta. Kumman suomassa kahvila on? Voi perkele, olis pitää mennä sinne saakelin puistoon. Eiku jaalo ole sit mitä. Rossa ei ole vielä täällä. Aina myöhässä. Istunut yhden pöydän ääreen ja tilaan virvoitusjuoman. Yllättäneen tuntun hahmon ohittavan kahvilan. Voi paska, kuka se on. Hän se on tietenkin. Noitaakka. Ilmeisesti kaikki ovat tänään liikkeellä. Mihinköhän hän on menossa? Varmaan hakee silikoonit. Turha sekaantua hänen elämäänsä. Jää mieluummin tänne odottamaan Rosalia. Ämpär on sitä paitsi jo kadonnut näkyvistä. Hyvä. Hei! Ai hei Rosa. Anteeksi, että joudut odottamaan. Minulle kesti aikaa valmistautua. Uskon sen. Ei se mitään. Mitä kuuluu? Erittäin hyvä. Olen saanut kuulen mekon melkein valmiiksi, joten kohtuullisen ylpeä siitä. Näytän sen sinulle sitten, kun se on valmis, jos haluat. Joo, laita vaan mulle meses-viestiä. Juu, näkisin sen mielelläni. Entä sinä, miten viikonloppu se on mennyt? En pystynyt estämään itseni punastumasta. Sinulla on taas pahat mielessä. Ei ole! Ande. Odotan, niin selitän sinulle kaiken. Tuo on niin tyhmä nimi tässä tilanteessa. Jokaisessa tilanteessa tässä pelissä. Minun on tunsattava sinulle, että minulla on tunteita jotakuta kohtaa. En ole yhtään yllättynyt. Ajatko?
En uskon jopa tietäväni, kenestä on kyse, et ole tosissasi vittu, se sanoo Castiel. Jee, pidät kenttinestä. Girl, you know me, like... Click. Melkein tukehdun juomaani. Vähän niin kuin Minna silloin yksi päivä. Mutta mitä sinä tiesit? Miten sinä tiesit? Jotkut asiat ovat itsestään selviä. True. Et ehkä tiedosta asiaa, mutta sen näkee jo kaukaa. Se on mahdollista. Meni meille piknikille kahdestaan, mitä enemmän vietän aikaa hänen kanssaan, sitä vaikeampi minun on saada hänet mielestäni. NSD. Mutta miksi sinun pitäisi saada hänet mielestäsi? Mietit välillä ihan hassuja. No älä vaan, Rosa, siis tää muija on ihan sekasin. Koska jos hän ei tunne samaan, olisin kuin saisi läpsäisyn kasvoihin. En halua kuvitella liikoja. Kauhe. Oppitunti numero 1. Nyt vähän mulla on musiikkia tähän, no ei, lopetetaan. Älä koskaan oleta, että olet hävinnyt, jos sinulla ei ole hyvää syytä. Jos hän ei ole selvästi sanonut, ettei halua olla kanssasi, en aio antaa sinun ajatella noin. Sitä paitsi, minusta hän on erityisen lempeä sinun seurassasi. I know, right, siis... Goals? Mutta kyseessä on kenttin. Olemme tunteneet toisemme niin kauan pelkään, että hän pitäisi asiaa outona. Hiljaa! Ja mene. Kai tuo oli vitsi. Ei! Se kundi on ollut hulluna sinun jo vuosia. Hän odottaa vain merkkiä sinulta voidakseen tehdä aloitteen, se on ilmiselvää. En olisi asiasta noin varma. Asiat ovat muuttuneet sen jälkeen, kun hän tuli takaisin niin paljon parempaan suuntaan. Nyt ole hiljaa. Ai miten, no ensinnäkin hän suuteli Amberia. Yök, oh my god. Toi ilme on aika parasta. Ymmärrän, jos sinua ällöttäisi suudella häntä Amberin jälkeen. No, se on varmaan tehnyt puhdistusasioita senkin jälkeen, et nii? Ei ole kyse siitä, en ole vihainen Kentinille. Tiedän, että hän teki sen kostaakseen. Ehkä tämä kuulostaa typerältä, mutta en usko, että hän olisi tehnyt niin, jos hän olisi ollut edelleen tunteita minua kohtaan. Tyhmä nainen, älä puhu tuollaisia. Mä en jaksa, olen enemmän kuin Rosa. Kertomasi pelustajalla olet todennut hänet monta kertaa aiemmin. True. Ehkä hän vain tottui ajatukseen, ettei mitään tule tapahtumaan. Se voi olla. No vittu se on. Luulin sinua älykkäämmäksi. No, niin minäkin. Mut kun mun kentin, just se. Hahmo on aika tyhmä, jos et oo huomannut. Kentin on nykyään aikuistuneempi. I know, right? Hän vain ymmärsi, ettei sinun palvomisesi ollut paras tekniikka. Se on aina paras tekniikka, koska hashtag queen ollut paras tekniikka, joten hän otti etäisyyttä. Älä. Mitä minun pitäisi sitten tehdä? Kerro, mitä tunnet häntä kohtaan. Tämä ehkä kuulostaa tyhmältä neuvolta, mutta se on ainut, mitä voi tehdä edistääkseen asioita. Et ole tosissasi, enkä tehtäisi koskaan tehdä niin kehtaan. Ajattelen ehkä vanhanaikaisesti, mutta minusta on parempi, että hän tekee ensimmäisen aloitteen. Girl, I didn't raise you like this. Why are you being like this? En voi koskaan enää katsoa häntä silmiin, jos hän torjuisi minut. Tiesikö, että tytöt tekevät usein aloitteen, vaikka toisin luulaa? Minäkin teen ensimmäisen aloitteen Liin kanssa. En tiennyt. Se on kuitenkin totta. Et koskaan kertoa minulle, miten tavasitte. Siihen tarvitaan kuitenkin rohkeutta. En pystyisi tekemään kuin sinä. Mä en halua olla tommonen, että silleen, mulla ei ole rohkeutta, mä en ole samanlainen kuin sinä, joten me kysytään siltä, että mitä tapahtui. Ai, voi olla. Mutta älä kerro sitä nyt, koska voi kiinnosta. Voi ei. Siitä on melkein 2 vuotta. Aiemmin vietin hieman aikaa Lysanderin kanssa ja hän esitteli meidät. Koska olin jo silloin kiinnostunut muodista, kerroin Liille minun vaatesuunnittelun amatöörikilpailusta, johon aikoi osallistua. Minäkin päätin osallistua, pärisin ihan hyvin ja sijoituinkin. Mutta Lii voitti kilpailusta voittamillaan varoilla. Hän pystyi avaamaan vaateliikkeensä. Silloin ihastuin häneen, koska hän oli rahoissa. Olenhan onnen onkin Rosa. Haha, et koulutkin katelinen hänen voitostaan. Aluksi vähän joo, mutta ennemminkin ihanin häntä. Kun vaateliike avattiin, menin katsomaan ja aloitin keskustelun. Älä sano, että menit suoraan asiaan. En tietenkään, pitää osata olla hienovarainen. Menin takaisin usein, mutta hän oli hieman ujo. Keräsin siis rohkeuteni ja pyysin häntä ulos. Hyvä, että pyysit. Parisuhteenne vaikuttaa vahvalta. Niin se onkin. Meillä meni paremmin ja paremmin sen jälkeen, kun autoit meidät vaikean vaiheen yli. Jee! Olisitte luultavasti päässeet sitä yli ilman minuakin. Rakkautenne toisien kohtaan näkyy kauas. Mut voidaanko me olla nyt puhumatta teistä, mä en jaksaa. Jos siis haluat jotain, on sinun oltava tarpeeksi rohkea saadaksesi se. Katson häntä miettelijään. Oh my god. Tiedän, että hän on oikeassa. Mutta en ole koskaan pyytänyt ketään treffeille. Kerta, se on ensimmäinenkin. Minulla oli muutama juttu vanhassa koulussani. Puhumattakaan siitä suurimmasta Deikin kanssa. Mutta kunnit tekivät aina ensimmäisen aloitteen. Nyt on aika muuttaa historiaa.
Minusta tuntuu, että tulen kuolemaan häpeästä, jos saan pakit. Rosa yritti rohkaista minua vielä reilun tunnin ajan. Sanoin hänelle tarvitsemani aikaa valmistautuakseni henkisesti ja minun on varsinkin odotettava hyvää tilaisuutta, joka on nyt. En halua jättää mitään sattuman varaan. No nähdään huomenna, tiedä kuitenkin, että en ole antaa sinun jättää asiaa tähän, en epäile asiaa yhtään. Nähdään, Rosa, me pois! Usa tehtyä mennä takaisin kotiin. Voi Kristus. Mene! Minulla on hieman parempi olla nyt, kun olen puhunut Rosen kanssa. Ainut huono puoli on se, että hän olettaa minun tekevän jotain pian. Se ei ole huono juttu, se on hyvä juttu, me tehdään niin. No kun lähes yhtä huonosti kuin eilisenäkin yönä, aamulla valitsin asuni huolella. Mitä? Mä takas. Voi ei. Siis mulla on vaan yksi asu. Ja se maksaa, ja se on ruma. Voi jumalauta. Sit kuitenkin tää peli laukaisi, ja sit mulla olisi ollut kaksi. Hei, nyt mun hahmo näkyy taas. Pitää vaihtaa noin sukat. No mihin sinä vaatteet nyt katos, nainen hyvä? Laittaisiko vaan toiset? Vai olisiko vaan ilman? No ei noita ainakaan. No miksi mä noita edes tyyppäsin? Ei laiteta mitään. Noin. Nyt mä oon on fleek. Vähän niinku throwback siihen mun Sailor Moon asiaan. Mä jaksaa ottaa kattoo tommoista. Nyt mun hahmo ei näe soo. Nyt se on taas. Noin, nyt olen valmis lähtemään. Niin kuin otin ne sukat pois. Minun on outo tunne siitä, että tämä päivä tulisi olemaan erilainen. Uusi tehtävä. Mene kouluun. Mennään siis. Miksi mä en mennyt bussilla? No niin, hengitä. Ei se nyt, että myisit pitäväsi kunnista tarkoita sitä, että se näkyisi ulospäin. Näkyy se näissä vaatteissa. Hei, Ande, oletko jo tavannut sen uuden opiskelijan? En minä juuri saavunut, oletteko te? Olin jo täysin unohtanut uuden opiskelijan saapumisen. Kaiku Kentin on vaan mielessä. Kuulin muiden puhuvan hänestä, mutta siinä kaikki. Ehkä hän on juttelemassa rouva Shermanskin kanssa lukujärjestyksestä. En usko, rehtorilla on paljon töitä, ei hänellä ole aikaa sellaiseen. No emme ainakaan ole vielä nähneet häntä. Näemme hänet varmasti pian, hän on kuitenkin samalla luokalla. Se kuitenkin tyynnyttäisi uteliaisuuteni, jos voisin tavata hänet pian. Uusi tehtävä yritä tavata uusi opiskelija ennen tunnin alkua. Tehdään siis niin, Violet, sillä on taidekansiotaan. Violet! Näin, hei Ande. Oletko vielä nähnyt uutta opiskelijaa? Olen, ja minulla on smug face. Toivotimme hänet tervetulleeksi Alexin kanssa. Raiskasimme hänet, eikö... Ai niinkö, onkohan mukava. En jutellut hänen kanssaan paljon, mutta juu, hän vaikutti todella kivalta. No hyvä sitten. Violet ei ole koulun objektiivisin henkilö. Aion odottaa, että näen hänet itse. Hei pikkuinen. No hei gladiaattori. Hei, miten viikonloppusi meni piknikin jälkeen? Aikeasti. Tai no unohda, oletko varma, että et halua puhua siitä? Juuella huolehdi, minä... Mikä viekään ajatuksia muulle paremmin kuin koulupäivä, eikö? Jos niin sanot. Ne ei niin sano. Anteeksi. Käännymme molemmat ympäri. Se on se uusi muija. Se on joku intialaistaustainen tai joku lähi-itänainen. En mä tiedä. Mut lit... Hei, anteeksi, että keskeytän, mutta olen vähän eksyksissä. Ei epäilystäkään siitä, kuka hän on. Sinä olet se uusi pikkuinen. Hauska tutustua. Mitä vittua, Kim? Juu, hauska tutustua. Minä olen Priya. Hei, minun nimeni on Ande ja hän on Kim Possible. En haluaisi häiritä, mutta etsin luokkahuonetta B. Minulla on siellä pian maantiedon tunti. Sitten me ollaan silleen, damn girl, we have two, we're in the same class, we gotta do our nails and get the same bags and haircut and... Olemme samalla luokalla, joten voit seurata meitä. And treat us like queens. Ai hienoa, luulin jo, etten ikinä löytäisi mihin mennä. Lukio ei ole niin kovin iso, joten totut siihen varmasti pian. En yhtään epäile. Etkö ole liian stressaantunut ensimmäisestä oppitunnista? En, tämä oli ensimmäinen muuttunut, joten olen tottunut. Mistä olet kotoisin? Se on vähän monimutkaista. Ai on vai? Kello soi ilmoittajan kurssien alkamisesta. Kerron teille myöhemmin. Seuraa meitä instas. Ja Twitteris mieluummin. Insta on paska, seuraa Twitteris. Mene tunnille, ja meillä on menossa luokkahuoneeseen B. Anteeks nyt vaan, onks tää uusi design? Tän on pakko olla, ei se ennen ollut tämmönen.
Am I right? Tää on tosi kiva, tää on tosi valosa, like, holy shit, esteettinen selfie-valaistusmatch. Loki, mä haluaisin vaan juosta tän koko koulun läpi ja katsoa, mitä se näyttää. Miksi tuolla on graffiti, voitteko sitä niinku lopettaa? Mä haluan käydä katsoa tätä loppukoulua. Tää on vielä samanlainen. Tuolla on joku! Mikä... Shit! Mikä tää on? Oh my god! Lit! Täällä on joku tietokoneen luokka. Tai kirjasto. Vähän siistiä! Mikä se on? Koulun kirjasto! Täällä ei oo mitään uutta. Vähän siistiä. Mut nyt mennään tänne. Onks tääkin uudistunut? Ainakin vaikuttaa sieltä. Kivat ikkunat. Selfie-valaistus. Priya vaikuttaa mukavalta, olin huolissani ihan turhaan. Loipe. Oh! Mut opiskelijat tulevat luokkaan katsoen Priyaa uteliaina. Hei kaikki, kuten tiedätte, saatte tänään toivota tervetulleeksi uuden luokkakaverin Priyan. Tulisitko tänne esittelemään itsesi? Priya nousee ylös nyökkään. Hän ei vaikuta erityisen hermostuneelta tilanteesta. Hän on tilanteen herra. Hei kaikki. Seuraava. Pist. Moi! Moi. Moi. Älkää näyttäkö tuolta vaikuttaa siltä, että te olisitte hermostuneempia kuin minä. Sillä on sinistä eyelineria. Suurin osa opiskelijoista alkoi hymyilemään ja tunnelma rentoutui välittömästi. Joten niin nimeni on Priya. Tulin kaupunkiin viikonloppuna muuten mitään isäni työn perässä. Mistä? Älkää huolehtikö ne tylsyttä teitä yksityiskohdilla. Tylsyttä meitä, please. Jos olette uteliaita, voitte aina kysyä kysymyksiä. Äskissä. Ei äsken syöpää. Hieno idea, voimme käyttää 5 minuuttia kurssin ajasta kysymyksille. Woo! Ai nyt vai? Okei, miksi ei? Live action Q&A. No, kuka haluaa aloittaa? Minä! Vaivautunut hiljaisuus leviää luokkaan. Herra Faradzilla on mahtava kyky latistaa tunnelmaa. Aika paha. Koska kukaan muu ei tee mitään, nostan käteni ilmaan. Ole hyvä, Andy. Juttelimme tästä hetki sitten, mutta sinulla ei ole aikaa vastata, missä olit ennen kuin saavuit Sweet Amorikseen. Tulin Polynesiasta. Jossa oli 4 kuukautta, ennen sitä olin Tokiossa 2 vuotta. Joo, siis en yhtään kateellinen tai mitään, baby. Mene roskiin, Priya. Sä oot goals. Oletko matkustanut paljonkin? No näköjään. Olen liikkunut paljon lapsesta asti, joten itse asiassa syntynyt Intiassa. Arvasin. Jossa asuin 6-vuotiaaksi asti, sen jälkeen isälläni oli tarpeeksi rahaa vuodeksi, niin ottaa meidät mukaan muuttaessaan työn perässä. Miten olet tehnyt opiskelun kanssa? Sinun täytyy vaihtaa koulua jatkuvasti. Homeschool. Se on totta, mutta äitini opettaja, joten pitkän aikaa se oli hän, joka piti minulle kursseja minulle ja siskolle. Sillä on sisko. Olet varmasti saanut erittäin rikastuttavia kokemuksia. No älä vittu toki. Se on selvää, että oppiminen on erilaista tällaisessa elämäntyylissä. Tarkoittaako se siis, ettei aio jäädä tänne pitkäksi aikaa? No! Se mikä on varmaa on se, että ettei perheen aio jäädä tänne pysyvästi. Normaalisti jäämme kuitenkin niin pitkäksi aikaa, että voin päättää kouluni täällä. 2-3 muuta kysyjät vielä kysymyksen, minkä jälkeen herra Faradze päättikin kuulusteluhetken. No niin, sitten maantiedon pariin. Kuten tiedätte, olemme jo kattaneet globalisaation liikkuvuuden kehittymiseen ja verkostoitumiseen. Nyt alamme käsittelemään Euroopan unionia. Woo! Ensimmäinen oppitunnista nimi on Euroopan alueesta Euroopan unionin rajoihin. Epäilen, että moni teistä on jo ollut kiinnostunut aiheesta. Moni opiskelijoita vaikuttanut olevan yhtään kiinnostunut. Minä olen. Luokan perällä inhotuskolmikko kuiskailee tirskuen. Olkaa hyvä ja rauhoitukaa. No, kuka voi kertoa minulle tämän aiheen ongelmat? Tämän aiheen ongelmat on noi silikonimuovit tuolla. Melody nostaa kätensä. Ensi alkuun otsikko vaikuttaa aika tulkinnanvaraiselta. Euroopan aluehan tarkoittaa samaa kuin Euroopan unioni. Olisiko sinulla ehdottaa, mistä voisimme lähteä liikkeelle? Siis, pyytäisitkö nyt ohjeita, että miten tätä kurssia tehdään? What the fuck, you're the teacher. Sä opetat meitä, sä kerrot, mitä me tehdään. Ei me kerrota sulle, mitä me tehdään. Mitä jota? Ei. Melody jäätyy täydellisesti. Hän jäätyi täydellisesti. Silleen niinku, voi jäätyä silleen ei niin hyvin tai silleen ihan paskasti. Mut Melody jäätyi täydellisesti, vähän niinku Elsa. Pakko myöntää. Tai siis Elsa ei jäätynyt, koska Elsa jäädyttää kaikki. Mut toisaalta nyt meni väärin. Melody on nyt Anna. Pakko myöntää, että olen liian laiskädessä ajatellakseni koko asiaa. Ei kukaan muukaan kiirehtynyt vastaamaan kysymykseen. No yrittäkää edes. Herra Faradze kuulostaa hieman epätoivoiselta. Voi perkele. Jos kukaan ei tiedä, siihen on syy, koska kukaan ei tiedä. Sinä tiedät, sinä kerrat. Nathania, olisiko sinulla ehdotuksia? Minusta otsikko korostaa sitä faktaa, että Euroopan kaikki maat kuuluvat välttämättä Euroopan unioniin, kuten Norja esimerkiksi.
Juu, tuo on vastauksen alku, mutta sehän oli ihan yksinkertaista. Eikö haluaisi joku jatkaa? Liis, no, olet kiinalainen. No ei, hyi, minä ihmettä. Ai jo, juu, ehkä kuse on, kuse. Kuse on siitä, että saa Eurooppaa erityisen suuri maa. Voi vittu, Eurooppa ei ole maa, se on maanosa. Eurooppa, maa, ehkä on turha jatkaa tämän enempää. Joo, älä. Siis oikeesti mä en kestä. Hän katsoo ympäri luokkaan, että sitten kun haluaisi lähteä kotiin. Same! Brie, ehkä sinulla olisi idea. Jaas. No tuota sanoisin, että Eurooppa on maan osa. Eli mä sanoin oikein, että se on maan osa. Jep. Joka vaihtelee yhtenäisyyden ja moninaisuuden välillä, ja me varmasti keskustella eroavaisuuksista, sosiaalisista epätasa-arvoisuuksista sekä EUn toiminnoista jäsenmaiden hyväksi. Meneepä tää nyt oudoksi. Loistavaa, luettelit suurin piirtein kaikki aiheet, jotka aiemmin käsitellä. Olet selvästi oppinut paljon matkustaisesi, voit olla ylpeä siitä. Kaikki alkoisit mutisemaan ylistävin. Hullua, mitä hän onnistui antamaan oikean vastauksen vaikuttamatta snobilta. Hän jopa ylitti näitä häänielin. Haha, päätin yrittää tutustua hänen paremmin tauon aikana. Hänestä tulee mun uusi girlfriend. Uusi tehtävä juttelee hieman Priyan kanssa. Missään hänen kanssaan voisi keskustella. Tietenkin luokkahuoneessa A. Onko täälläkin uusi design? Aaaaah! Minusta tuntuu, että minun on Aleksin esitelmä... Aleksin esitelmä ei tule olemaan tylsä. Siis kaikki, mitä sä teet, ei ole tylsä. Ai miten niin? Aleksi yrittää pistää hulluja ilmaisuja joka väliin. Se on kiva. Hän olisi oma itsensä ilman mieltä hulluutta. Haha, ensi kerralla meidän pitäisi olla samassa ryhmässä. This is my chance! Sanotaan niin! Ai sinä ja minä. Joo, kattokaa, mitä se punastuu silleen. Blush on point. Niin, ihan vitsillä vain sanoin. Ei ollut vitsi! Se olisi mukavaa. IKR. Priya. Täällä. Se uusi opiskelija on ilmeisesti kokenut paljon. Hän on kokenut paljon. Ainakin hän tietää paljon maantiedosta. Asuinpaikan jatkuva vaihtaminen ei kuitenkaan voi olla helppoa. Hän ei voi kiintyä paikkaan tai tapaaminsa ihmisiin. Aivan, en ajatellut asiaa tuolla tavalla. Okei. Okay. Tosi randomia, juostaan pois. Tietenkin hän olisi täällä, koska... Kuka uusi oppilas ei olisi heti tuolla? Me käytiin jo tuolla, joten mennään tänne. Minä tuon. Se on ihan salee tuolla. Ei olekaan. Ehkä hän on mennyt kellariin, koska hän on kellari. Wow! Tämä näyttää paljon hienommalta ja pelottavammalta. Juostaan. Pois. Kuin jois. No mitä helvettiä? Woman, where are you? Mitä? Muija piiloutuu paremmin kuin kukaan muu tässä maassa. En ymmärrä mitään siitä, mitä Priya vastasi herran Faraitselle. No koska olet tyhämmä. En siis ymmärtänyt mitään koko lopputunnin aikana. Mikko toi ilme. Peura ajovaloissa. Se lähti niin oikein silleen, että se kohta sekoo ja lähtee juoksemaan ympäriinsä silleen. Mä en ymmärrä mitään. Mä olin sekasin. No ande, niin. Älä esitä viatonta. Minä olen pieni enkeli. En ole saanut tilaisuutta jutella kanssasi sitten eilisen. Ja? Sinä välttelet minua. Enhän välttele, se on sattumaa. Joopa joo, älä yritä paita. Haluan muistuttaa, että sinun täytyy jutella Kenttinin kanssa. Ei minun täytyy tehdä yhtään mitään, en ole vielä valmis. Olenpas, I've been ready since day one. Kunhan antoi minulle keksiä. Älä ole tuollainen lapsi, ihastuksen tunnustaminen on vaikeaa, mutta voisit yrittää edes viettää aikaa hänen kanssaan. Sanotaan, että niin ajattelin. Tehdä odotan vain hyvää hetkeä, koska niin me tehdään. Ja se nousi, ja ei Rosa tykkää meistä. Vai niin, olen varma, että olet joku ohittanut kymmeniä hyviä hetkiä. Hei, katso, vielä et juttelee Priyan kanssa, kun hän olisi unohtanut ujoutensa. Oho, kappas vain. Hei tytöt, mitä teette? Selitin Priyalle, kuinka piirtämisestä tulee tietää muutama perusasia, ja jättää harjoittelemalla, että kuka tahansa voi piirtää. Olen todella huono piirtämään, mutta haluaisin oppia... Lesbo rakkautta ilmassa. No ei. Olen olet hyvissä käsissä, Ville on varmasti hyvä opettaja, hän on taitava ja on todella kärsivällinen. Taidolla on varmasti myös väliä, en olisi niin varma siitä, että harjoitelma tehdä tarvittuksen. Kuinka outo tapa yrittää sopeutua? Sanotaan aa, koska kaikki tykkää siitä, jos mä on silleen nuolen persettä, kaikki nuokaa persettä. Okei, okay. Mahtavaa.
Kiitos Anne, kuinka kivasti sanottu. Mä tiedän, I am nice. On kuitenkin rauhoittavaa kuulla, että edes yksi asia, jota et osaa tehdä. Priya. Priya on Saara. On paljon asioita, joita en osaa tehdä, kuten kaikilla. Tuo kuulostaa niin silleen, että kaikilla olisi joku juttu. Tai siis, että kaikilla... Mä en yritä selittää. Olet melko vaikuttava maantiedon tunnilla. Tunnut olevan paljon enemmän perillä tietyistä asioista kuin me. Hahaa, kuntutus, että minun paremmin huomaat, että minulla on paljon puutteita aivan uskomattomissa asioissa. Hän on todella mukaan, osaa nauraa itselleen ja tekee hänestä paljon lähestyttävämmän. Sillä on kivat housut. Loppujen lopuksi päivä kului loistavasti. En kylläkään jutellut Kentin kanssa, mutta teen sen kyllä vielä. Ehkä. Kyllä. Aika mennä kotiin. Ande, odota. Käännyn yllättyneenä. Osaatko kertoa, miten pääsen keskustan liikkeeseen? Minun on tarkoitus tavata yksi siskoistani, mutta en muista reittiä. Shit girl, how many sisses you have? Voin tulla mukaasi, jos haluat. En osu kovin kaukana. Voin se... Mä tulen mukaan. Oi kuinka herättää sitä. Damn girl, se tykkää musta. Mutta ei sinun tarvitse. Ymmärrän kyllä, jos sillä on muuta tekemistä. Tule mielelläni mukaasi. Nyt se on taas silleen. Minäkin en ollut täällä. En ole ollut täällä kovin kauan. Tiedän, millaista uuteen kaupungin tuleminen voi tuntua. Niin minäkin. Tunnen tosiaan aivan olevani hieman eksyksissä ensimmäisenä päivinä, vaikka perheeni liikkuukin niin usein. Älä huolehdi, tuotut kyllä nopeasti. Ja kaupunki on melko viehättävä. Siltä vaikuttaa... Vasta Priya kaupungin liikkeisiin. Mennään siis. Mä toivon, että toi... Ei kuulu tänne. Täällä ollaan. Ei se ollutkaan lopulta niin kaukana. Kiitos paljon siitä, että toit minut. Muistan reitin ensi kerralla. Ei mitään, Priya, pidä hauskaa siskosi kanssa. Juu, nähdään huomenna, Ande. Nähdään huomenna. Hei, ai hei, etsitkö minua? En ole menossa kaupungille ostamaan jotain. Kuljen tästä vain ohi. Okei. Okay. Haluaisin kysyä sinulta, mitä mieltä olet Priyasta. Minusta hän on aika erityinen. Olet ehkä hieman ihastunut. Oletko? En ole. Sehän olisi naurettavaa. Emme edes tunne toisiamme. Well, shit. Sitä varten rakkautta ensin silmäyksellä on olemassa. Ei ihastukselle voi mitään. Voin vannoa sinulle, etten ensin ajatella tuollaisia asioita. Minun täytyy mennä, nähdään huomenna. Nähdään! Priya teki ilmeisen suuren vaikutuksen näitä häänjäliin. Hänestä on kyllä vaikea olla pitämättä. Mutta mitä, jos kyseessä onkin joku muu kuin vain hänen vaikuttava taustansa? Pakko myöntää, että Priya on erityisen kaunis. Koulussa me ei oikeastaan ole monta, jotka yltävät hänen tasolleen. Paitsi mä yllän jokaisen tasolle. Kaikkialla. Minun ei pitäisi olla mustasukkainen Priyalle tuon takia, muuten olla yhtään sen parempi kuin Amber. Kunhan vain Kentin ei kiinnostu hänestä. True. No ei se kiinnostu. Älkää nyt alkaa. Höpsö, neiti. Neiti höpsö. Tiedän, että on typerää miettiä näin, mutta se on vain inhimillistä. Ainakin luulen niin. Seuraavana päivänä päätin olla pahoittamatta mieltäni tämän asian vuoksi. Päätin jopa herätä aikaisemmin voidakseni mennä opiskelemaan koulun kirjastoon ennen tunteen alkua, ja Priyahan on siellä varmasti. Uusi tehtävä palaa kouluun, siis voi Kristusta on yhtä edes takas Robin juttuilla. Violet seisoo yksin koulun edessä. Mitä sinä teet? Miksi et mene kouluun? Minun on mentävä kysymään jotain Rova Delaneet. Ai mitä? Hän teki virheen viimeisen kotitehtävän ja Arosanan kanssa hän unohti laskea yhden tehtävän pisteet. Ai, sinun kannattaa kertoa hänelle, voit odottaa tunnin alkua. Ei, silloin paikalla liikaa ihmisiä, en haluta kaikki opiskelijat näkevät minut. Minun täytyy mennä nyt heti, mutta hän pelottaa minua. Haluatko tulla mukaasi? Älä nyt käydä rohkeita asiaa mennä, minun pitää mennä kirjastoon. Tuota, nyt mä rupesin miettimään, että jos tää tarkoittaakin sitä, että jos Kentin on siellä kirjastossa. Mun pitää käydä nopeasti siellä. Nettisivulla katsomassa, että... Mitä hän tää sanois? Et niinku, jos valitset tämän vaihtoehdon, niin olet tällainen. Tai sitten voit haistaa paskat Violettelle ja tehdä niin kuin haluat ja nähdä Kentin. Niin. Mut jos siellä on Priya, niin mä kyllä sen takia aion feidaa Violette. Joo, ei täällä näköjään oo mitään sellaista, ainakaan mä löytynyt. Siis en usko, että Kentin olisi siellä, joten mä menen Violetteen mukaan, koska mä oon hyvä ystävä. Oi, kyllä se auttaisi paljon. No, se siitä opiskelusta. Ja nyt joku salee teistä on silleen, ai, jos olisit valinnut, niin jos olisit ollut siellä. Sitten mä olin silleen, toi nettisivu ei kertonut mulle siitä. Menemme kouluun. Seuraava tehtävä on päättynyt. Kouluun. Eikö se oo tuolla ihan ylhäällä?
Voi ei luulta, että opettaja olisi täällä, mutta joo. Ei se mitään, tyydyn pienempään pistemäärään. Voi vittu, sä voit vaikka ensi tunnilla tai sitten vähän myöhemmin tulla takaisin. Ei tule kuuloonkaan asian korjattava, jatketaan etsimistä. Joo. No mitä Helea? Juostaan siis. Kenttinen oot sä täällä? Koska mä valitsin päälle. Täällähän on se ilkeä paskapää. Anteeksi rouva. Mitä nyt? Violettella on kysyttävää. Katson Violettia nyökkäinen hänelle lakka rohkaisevasti, mutta hän murtuu edessämme. Voi vittu. Söikö kissa kielsi nuori neiti? Shut up! Minä kysyn ensimmäisestä kotitehtävästä. Luulen, että unohdit laskea yhden tehtävän pisteet ja ai. Pora. Selvä. Katson tehtävän uudelleen. Ilmeisesti rouva Delaney ei ole niin ilkeä kuin miltä vaikuttaa. No en mä tiedä. Violet ojentaa paperinsa ja rouva Delaney korjaa arvosanan ja heittää paperit helvettiin. Näetkö, ei se ollut lopulta niin kalla? Ei niin, rouva Delaney ei edes huutanut minulle. No miksi se olisi, se teki virheen. Luulen, että pelkäämme aina pahinta hänen kanssaan. Hän on ehkä jyrkkä, mutta ei epäoikeudenmukainen. Se on totta. Ei kiinnosta. Kiitos joka tapauksessa. En varmaan olisi mennyt hänen luokseen ilman sinua pakottamalla sinut tällaiseen tilanteisiin rohkaisut. Kyllä. Oli ilo auttaa. Paitsi jos se maksoi minulle kenttiin. Minulla on vielä aikaa mennä kirjastoon. Tunnit alkavat pian, mutta ainakin ehdin tehdä hieman tutkimusta. Sinne siis! Mutta mä kuitenkin endappasin tänne. Olen juuri saapunut kirjasta, kun näin 20 tuntekoista hammaa kävelessä minua kohti. Ne oli panees! Tämä on todella rauhallinen paikka. Lähteitä on melko runsaasti. Aivan! Olen aina tykännyt viettää aikaa kirjastoissa, tai on tullut tänne useamminkin. Ja Kentin tietää tästä. Mitä he oikein tekevät täällä kahdistaan? Nushimat. On aina mukava esitellä lempipaikkani niille, jotka välittävät. No, tämä kirjasto ei ehkä ole kaikista mielenkiintoisin paikka, jonka sinä olet nähnyt matkustaessasi. Voi kyllä tämä aineen todella ihan tiedä läheskään kaikkia. Aina on tarvittu hyvälle kirjastolle. Hän laittaa kätensä näitä hänen käsivaralle. Damn bitch, why don't you put it on his dick already? Oli aika tavasti hienoa jutella kanssasi. Mä uskon sen. Minullekin oli todella mukavaa. He vaikuttavat jo läheisiltä. Make babies already. Tämä on kuitenkin yllättävää näin pienessä ajassa. Ei ole. Varsinkin näitä Hänelin tuntien häntä on usein vaikea lähestyä. Brian viehätysvoima ilmeisesti toimii. Toivottavasti ei kuitenkaan kaikkiin kundeihin. Varsinkin yhteen. Voi ei, et saanut jaksokuvaa. Papa itses? Mistä mä olisin mukaan saanut jaksokuvan? Kenttinist vai noist? No en mä tiedä. Päätin aloittaa opiskelua. Mutta en pystynyt keskittymään, minulla oli paljon muuta mietittävää. Aika mennä kemian tunnille, paras kiireetiä! Mene luonnontieteiden lohkaan, voi ei. Toista siellä ei tarvitse tehdä paljon mitään. Saapuisen kemian lokanotin melkein näkeminen, että hänen ja Pirjan istuvan vierekkäin. Mutta olin unohtanut Rovodellan määrämän istumajärjestyksen. Nathan ja toi tosiaan istuukin Liin vieressä. Saavuttajallisena hetkenä Priya on aika tehdä uusi istumajärjestys. Ai. Pora. Ai. Kolmen hengen pöytä ei enää tarvita armin, koska tulet toimeen partnerisin kanssa voit mennä istumaan Charlotten viereen. Ja sinä Priya voit istua tähän Amberin viereen. Oh my god. Priya suostuu kohteliasti. Jos hän vain tietäisi, mikä häntä odottaa, voi ei niistä tulee vestiksi. Rova Delaney selittää tämän päivän kokeilun. Hän vaikuttaa vielä ankarammalta kuin viime tunnin aikana. Onko se mahdollista? Kun opettaja ei vain jätä meitä yksin tällä kertaa. Ihan oikeasti, mä oltan odottaa, ettei minun tarvitse enää tulla kouluun ihan vain siksi, ettei minun tarvitse kuulla kemiasta enää ikinä. Mulla on ihan samat fiilikset Ruotsin suhteen. Eikä mulla enää ruotsia. Hihi! Ei ollut enää pitkään aikaan! Emme saaneet tietää, istuimmeko viime kerralla. Ehkä me olemmekin loistava tiimi, mutta me vain tiedä sitä vielä. Toivossa on hyvä elää, eikö? Todellakin! Kaikilla partneritiimeillä vaikuttaa olevan hankaluuksia. Vai näet hänellä vaikuttaa vielä liitä oikeaan suuntaan? Vähän kauempana Amber alkaa hermostumaan. Meidän täytyy vain pistää suurempi liekki. Ja nyt Priya on silleen, fuck no! Luulen, että tämä poltin on rikki. Amber on rikki. Miten sinä sen mukaan tiedät, oletko joku kemisti? En, mutta olen käyttänyt polttimia usein ja olen melko varma, että siinä on jokin ongelma. Vai niin, selvä, aion kuitenkin yrittää minun tapaani. Amber kääntää vivun maksimiin.
Poltin alkaa tärisemään ja kaatuu, ei vittu. Kolvi kaatuu sen mukana, pyörii pöydän reunan ja pirskoutuu äänekkäästi lattialle. Kaikki säikähtävät, me kuollaan. Kaikki taitot olla vähän säikkyjä viime onnettomuuden jälkeen. Uskomatonta, en ole koskaan koko urani aikana joutunut opettamaan yhtä kömpelöä opiskelijaa. Moni opiskelija alkoi hymyilemään kuullessaan sanan kömpelö. Messiä kömpelö. Saat jälkiistuntoa, sitten opit ehkä kunnioittamaan oppimateriaalia. Rouva, anteeksi, mutta tämä ei ollut Amberin vika. Anteeksi, mitä? Luulen, että tuo Poltin on viallinen. Se alkoi tärisemään kun laitoin sen päälle ja siksi kolvi kaatui. Rouva Delaney tutkii Poltita epäilevästi. Jaaha, ilmeisesti kyseessä tosiaan on tekninen ongelma. Tiedän kuitenkin, Amber, että pidän sinua silmällä. Älä luule, että olisi huomannut touhujasi. Amber pysyy jähentynyt eikä vastaa mitään. Amber ei sanonut mitään edes Priyalle, vaikka Priya puolusti häntä. Hän ei varmaan tee niin enää toista kertaa. Loput tunnista kuuluu rauhallisesti. Voisin viettää aikaa ketini kanssa tauolla. Kyllä, mahtava idea. En saa kuitenkaan tunteiden näkyä. Saapas! Paitsi, että asiat eivät tule yhdistymään ja sitä välinpitämätöntä. Aivan. Tämä on imointi, mutta koska ei oo. Tämä on peli. Tällä hetkellä pelko on suurempi kuin tahdonvoimani. Voi perkele. Mutta se on totta kyllä. Mutta on peli. Joten, ja koska me tiedetään se varmaksi, että tässä tulee jotain maagista Disney-taikaa. Niin, miksi meidän pitäisi tehdä jotain tällaista? Asiat olivat yksinkertaisemmin, kun en edes yrittänyt kuunnella tunteitani. Olisi tehtävä etsi kenttiin. Hän laitoi polttimen pienemmälle ennen kuin opettaja katsoi sitä. Jos hän olisi tehnyt sitä, olisi Delaney nähnyt, että se oli minun vikani. Niinpä. Tyhmä. Hän varmasti yrittää vain mielistellä. Okei. Niinpä hän on täytynyt ymmärtää, että olet suosittelee, että hänen kannattaa olla kaverisi. Voi Kristus. Se on selvää. Havaitsenko pienen narsismin määrän ilmassa? Kappas, hänellä ei kestänyt kovin pitkään unohtaa kiitollisuutensa. Mietin, että voisimme ottaa hänet ryhmäämme. Oh god, no. Miksipä ei, mutta hän on ymmärrettävä, että me kutsu ketä tahansa. Onkohan tosissaan hänelle paikassa olevan etuoikeutettu? Hänen on suosittava tekemään meidän palveluksia todistaakseen, että hän ansaitsee viettää aikaa kanssamme. Voi Kristus. Älkää huolehtiko, mietin jo kaikkia. Voi kamala. Mitä sinä taas tuijotat? Rauhoita minulle vai menossa tästä ohi? Sinun on siis ihan pakko kulkea tästä ja salakuunnella meitä. Tästä ei niinku pääse mitään muuta reittiä alas, et joo. Jos ette halua kenenkään kuulevan säädettävistä suunnitelmista, niin pitäisi teidän jutella jossain muualla kuin heti luokkahuoneen ulkopuolella. Varo sanoja, jos etsit ongelmia löydät heitä kyllä minun kanssani, tulkaa tytöt, mennään. Mä voisin hakkaa sut, mut mä en voi, koska tää peli ei anna mun puolustaa itseeni. Kenttiin. Missä sä olet? Tule jo esiin, hei. Hauskaa meillä vois olla täällä, niin jois. En mä tiedä, miten se biisi menee, mä vaan muistan sen rytmin. Kenttiin, missä oot? Mä etsin sua joo. Mä haluan vaihtaa mun vaatteet. Voi vitsi. Olen 100 kertaa kauniimpi kuin se uusi tyttö. Olis toi vuoden vitsi. Haha, osta itsesi peli ja jutellaan sitten uudestaan. Oooo, niin paha. Hyväksy itsesi sellaisena, kun olet tällä kertaa itsesi muihin. Yritätkö vakuuttaa itsesi? Mä sanon ton A, koska holy shit lit. Ja toi juttu laskee niin pahasti. Mä oon niin paha. No sinä, osta itsesi lasit. Okei, likinäköisyydeltä. Ei voi välttyä. Okei, toi oli niin paha, siis oh my god. Siis mä sytin sut tuleen. What's the word? Burn. Ai hei Anne, voisitko auttaa minua viemään nämä manuaalit luonnontieteen luokkaan? En. Ei ole totta kaikki, mitä minua äiti Tere sanoo nykyään. En, anteeksi, minulle ei ole aikaa. Neuvon minua, Tumblr. Älä petä. Katsotaan, olisiko täällä. Nät hääniel.
Eli tuolla ei ole mitään väliä niinku siihen juttuun, että mitä mä saan Kentnin kanssa. Okei. Okay. Sanotaan, että voin. Kiva, pelasit minut, rouva Delaney, on odottanut niitä eilisestä asti. Mutta joko oli vain jättänyt ne tänne? Miksi se oli sinun tehtäväsi etsiä ne? Minusta tuntuu, että ihmiset luulevat välillä, että oppilaskunnan presidentti tarkoittaa kundia, joka tekee kaiken. Tämän ensimmäinen kertaa, kun kuulen Nathalien valittavan oppilaskunnan roolistaan, kaikki on siis mahdollista. Miksi mun mittari on niin pieni ton kanssa? Kyllä se siitä, meidän pitäisi pystyä kantamaan nämä kaikki yhdellä kerralla. Mennään siis luonnontieteiden luokkaan. Ja se ei puhu mulle sillä aikana. Ne olivat painavia. Niin anteeksi, minä olisin ehkä pitänyt pyytää yhtä kundeista, mutta olit ensimmäinen, kenen törmäsin. Ei se mitään, ei se ollut niin kamalaa. Sinun voi aina luottaa, tiedät, että olet myös luottaa siihen, että pidän salaisuusi. Voit kiittää sitä herkulesmaista voimaani. Olisit tehnyt samaa minulle. Mä sanon ton B, se on niin hauska. Juuri sitä se oli keskustelu. No sehän loppui nopeasti. Ja nyt Kenttini luo. Etkö voisi häiritä, että katsotaan toista tarinaa olisi anteeksi, mutta en voi antaa sinun sanoa noin, ennen kuin olet testannut sitä. Se on loukkaus koko ammattia kohtaan. Mitä ihmettä? Ande, kerro hänelle. Kerro mitä? Että Guitar Heron pelaaminen ei ole niin erilaista oikeankin tämän soittamiseen verrattuna. Voi beach. Älä todellisesti, olet vieläkin nimissä tuossa aiheessa. Opetele soittamaan oikeaa soittajia, kun alati kehumaan taidoillasi. Rauhoita, jos on tarvitse puhua hänelle noin käsitellä armeija, koska tulet ymmärtää, että teet videopelit oikea elämä. Ajattelko jo rauhoittajia, kun kaksi lasta, jotka tappelevat elusta? Me sanotaan A, koska me ollaan kilttejä ja me ei tykätä käsitellistä. Sinun ei tarvitse puuttua tähän tarvitsevas, koska mua pyydettiin puuttumaan. Jätän teidät kaksi lähtä kahdestaan, niin on ehkä parempi. Hän lähtee ärsyntyneenä. Moi moi. Hän ei vain halua myöntää totuutta. Itse asiassa hänen pitäisi opettaa sinua soittamaan oikea kitara, ja sinun pitäisi antaa kästelin testata Guitar Heroa, sitten voit vertailla. Jep. Mut niin, se Kenttin olisi kiva löytää. Sitten kuitenkin voi ei, kun sit mahdollisuudesi koska autoit näitä häänjäljiä. Oletpa tyhmä lapsi. No, Rosa. Juttelitko Kenttini kanssa? Yritän! En, mutta olen juuri etsimässä häntä. No, joko H-hetki on käsillä. Jaas. En halua kiirehtiä turhan, ajattelin edetä vähitellen. Nyt Rosa sinne voi perkele! Olet edennyt vähitellen jo liian kauan. Tiedän, mutta en voi katsoa asiaa noin, vaan on oltava hienovarainen. Juu, ymmärrän kyllä, mutta minusta tuntuu, että ei koskaan päättää toimia. Aiempas, tarvitsen vain! Lopetan lauseeni kesken. Nysander, hei, tarvitsetko jotain? Ette varmasti tule uskomaan tätä. Kartin taas muistivihkoni. Voi vittu. Voimme uskoa Lysde. Lysde, että kuulostaa niin odot. Voisitko tuoda se minulle, jos sattumalta löydät sen, minä todella tarvitsen sitä? Juu, tietenkin. Selvä. Tätä kaikki tarvitsee tapoa johonkin. Kiitos paljon, aion itsekin etsiä sitä. No obviously, koska se on sun. Hän lähtee näyttämään alakuloiselta. Etkä aio oikeesti etsiä sitä muistivihkoa? Sanoin jo Lysanderille, että etsisin sitä. Kyllä mä voin silleen niin pitää silmäni auki, mutta mä nyt varmaan mene silleen, niin kuin, että suorustasin kanssa silleen, että missä se on. Eikö sinun mielestä se ole jotenkin tärkeämpää tekemistä? Minä etsin sen muistivihkon. Mä just tajusin, että mun hahmo prokrastinoi tässä koko ajan puhumista Kenttiin. Nyt tää on paha. Minulla on kyllä pari minuuttia kaverin auttamiseen. Ei auteta. Olet ihan mahdoton. 300 löydämisen nopeammin. No ehkä samalla viivyttelee jotain, mutta sillä ei ole niin kiire. No niin, mä arvasin. Uusi tehtävä. Moi yhtään hotsittais. Mä oon mennä puhumaan Kenttinille. Nyt mun pitää silmäni auki ja etsiä sitä tuhmaa vihkoa. Toista ei oo missään kovin hullus paikas. Pelkeen. Missä se pirun vihko voi olla? Yritkö etsiä? Sinäkin vältä rovadellet. Oh my god! En etsin vain jotain, eli sinua. Tarvitsetko apua? Ei, en kiitos.
Kiitos. Nyt on mahdollista kertoa, mitä tunnen häntä kohtaan, mutta pelkään kuollakseni. Do it! Annoitko kunnossa, vaikka hieman hermostolta? Milloin se voi kerrottava? Olen kaikki on hyvin, olen vain hieman väsynyt. Nyt, hetki pieni. Hetki pieni! Hei, nyt on kyllä joku outo juttu. Mä niin toivon, että toi A on se... Mä en halua, että toikin on päällä, koska nyt mä pelkään, että se ottaa sen. Eihän kyseessä ole mitään vakavaa. No siis, määrittelen vakavaa. Minä takaamme tulee vähän niin keskeyttää meidät. Voi pilde. Tässä oli sale, oh my god, enkä mä nyt kussu tätä. Tuota. Mitä lukaa? Eli ehkä se olikin tarkoitus mennä noin? Mä en tiedä, kun tässä pitäisi puhua jostain urheiluasioista. Voi vittu, toista se menee ohi. Mitä sinä haluat? Älä puhu sille! Älä puhu minulle noin. Älä sä puhu meille niinku millään tavalla. Sulla on tapaamalla täällä Kapusinin kanssa. Voi hitto, miksi? Että voi mennä jollekin muualle. Koulu on tarpeeksi iso. Jaas, Ragessille. Menemme minne haluamme, jos ei sovi teille, voitte aina liikkua. Mennään myös. Olimme täällä ensin. Huokaus antaa olla kentti, minun pitää joka tapauksessa mennä. Voi vittu! Mä en jaksa tällaista. Oletko varma ollut, että haluaisit kertoa minulle jotain? No... En. Aina vielä vaikka tää liian kiinnostunut keskustelustamme. Jutellaan myöhemmin, käykö? Ei käy! Paitsi jos me puhutaan niistä tyhmistä sporttiasioista! Ihan miten haluat. No, en halua! Lähden sanomatta enää sanaakaan. Paskapää. Käyn heti ensimmäisen mahdollisuuden paita. Minä todella jumituin. Lopeta! En jaksa! En pysty kertomaan hänen tunteestani. Pystyt! Rosa varmasti suuttuu taas minulle. Minä suutun sinulle ja sinä olet minä! Seuraava tehtävä on päättynyt etsi kenttiin. Ei. Ärsyttää. No ei mua ärsytä silleen. No mitä helvettiä, herra Farazia rehtorit näköjään hyvällä tuulella tänään. They both get laid. Entä miten historian ja maantiedon kanssa sujuu? No ensin välkomaan tähän loistavalla tasolla, hän vaikuttaa motivoituneelta ja sivistyneeltä. Hienoa, todella hieno. Mukava kuulla, että Priya nostaa hieman luokan tasoa. Excuse me? Bla bla bla, riittää jo, emme kuitenkaan niin sivistymättömiä ole, vasta paskahuora. Ahdistavaa, kuinka kaikki ylistävät Priyaa. Heitä kuunnellessaan tuntuu, kun he puhuisivat yliluonnollisesta olennosta. Mutta kuten hän itse sanoi, hän on ihan normaali tyttö. Se on ihan sairaan svääk tyttö. Mut se mitä mä etsin, ei ole varmaa tää. Se voisi olla kellarissa. Mutta se ei ole, koska kellarissa ei ole ikinä mitään paitsi kriipeyttä. Missä se on? Takaisin tänne. Onks se toi? Voi viddo! Täällä on se lysäntäri paska muistivihkoon. Nyt voin vielä hänelle takaisin. Ärsyttävä. Tomaksella on se tyttöystävä. What? Ai, eikä hän ole hieman liian nuori sellaisen. Kuulostaa ihan äidiltä sanoisin jotain tuollaista. Kuinka outoa? Se on kuitenkin vietonta, eikä tämä ole hänen ensimmäinen tyttöystävänsä. Hän on todella edistyneempi kaikin puolin. Äkkiä pois. Olemmehan mekin tarpeeksi vanhoja, mutta meillä ei ole ketään. Koska me ollaan ihan vitun noloi Tumblr-tyttöä just sen takia. Outs, Iris olisi voinut sanoa pahemmin hieroakseen suolaan haavoihini. Mulla olisi joku, jos mun hahmo ei prokrastinoisi tällä tavalla. Mutta hän ottoi esille jotain tärkeää. Kyllä, olemme tarpeeksi vanhoja, olemme pelkäämättä tunteitamme. Aivan! Joten, let's go and talk to Kentin, shall we? Mutta ensin palataan se paskan muistivihko, koska mulla on päästä sit eroon. Koska mulla ei ole taskuja ja mä eikö kantaa sitä. Paitsi ehkä toi mun lemmikikissä vois kantaa sitä. Nyt on täällä. Katso, mitä löysin kirjastosta. Kiitos paljon. Ole hyvä. En todella tiedä, mitä tekisin ilman sinua. Mä tiedän. Käyttäisin varmaan kaikki rahasi muistivihkoihin. Luultavasti.
Tiedät kyllä, että minusta on mukava auttaa sinua hyvällä sanottua tavalla. Etsikö jotain mitä, mitä niin? I'm looking for my bae. Huomaa Lysenerin katsomani taakseni. No voi Pirsti, etsin koripalloseuraa. Rehtori pyysi minua menemään auttamaan. Hän alkaa hieman ärsyttämään minua. Priya vai? Ensinnäkin keskeyttää keskustelua ja toisin sen näyttää tekemään täysin samoja asioita kuin minä silloin, kun saavuin tänne. Eikö toi ole vähän niin kuin tekopyhää, että sä suutut jostain jollekin, jota sä oot tehnyt myös? Okei. Heikon hei, voisi valita puutarhanhoitoseuraa. Se on pihalta vasemmalla, tarvitsen jonkun viemään sinut sinne, mutta se joo, ei ota hänet vielä kädestä kiinni. Sanotko jotain, että nee, minun täytyy mennä, nähdä myöhemmin. Voi ei, et saanut jaksokuvaa. Niin mua kiinnostaa. Tiedätte, että minun pitäisi reagoida näin. Mä haluan vaan Kenttinin jaksokuvaa, mutta minusta alkaa tuntua, että Priya on kaikkialla. Salee silloin joku miljoona siskoja, jotka näyttää samalta. Useampi päivä kuluu, mutta miksi mä en puhun Kentille? Ja kuten aiemmista tapahtunut, se pystyy päättelemään Priya sopetui kouluun todella hyvin. Minusta tuntuu edelleen, että hän on läsnä kaikkialla. Tunnen itse naurettavaksi kantaisin hänelle kaunaa sen vuoksi. Ei hän tarkoita mitään pahaa. Ja hän on vain hän ja kaikki mitä hänestä sellaisenaan. Enkä ole vieläkään löytänyt rohkeutumista tunteille Kentille. No en kai, kun minusta on teollisuutta. Rosalie ehdotti, että menisimme puistoon, jotta voisimme jutella asioita uudelleen rauhassa. Niin sitten kun Thomas voisi taas tulla sinne kriippaamaan meidän seläntoa. Tämä tilanne varmasti huvittaa häntä jollain tapaa. Rosaliaa vai Kenttiniä? Niin puistoon tapaamaan Rosaliaa. Okei. Hei Rosa. Mennään suoraan asiaan, mennään. Kentti on tuolla kahlittuna puuhun, nyt menet sinne. Nyt on kriittinen hetki, tuo on aika lievästi sanottu. Olen tosissani, jos et tee mitään unelmien sekundi viedään ennen sinne, sitä etkö ymmärrä? Minä. En tiedä miksi, mutta mieleen nousee kuva Kenttinistä ojentamasta kättään Priyalle. Voi jumala. No okei, sitä ei ehkä tule oikeasti tapahtumaan, mutta oli kyseessä sitten häntä joku muu varmaan on, ettei Kentti pysy sinkkuna ikuisesti. True. Myönnä pois, että tämä on tärkeä huomio. Se on totta. Omasta mielestäni olet onnekas, että hänen kanssa kun te pysynyt sinkkuna näinkin pitkään. Se on totta. Joten tee asialle jotain! Olen kuitenkin yllättynyt, että olen nähnyt sinullakaan poikaystävää. Kundit todella ovat sokeita. Mä tiiän siis. Hashtag preach. Tai sitten minussa on jotain vikaa. Ei. Sinussa on jotain vikaa. Luota itseesi on aika korita asia. Ai niin kuin... Sairono de Bergerasias, siis. Terveydeksi. Kai vitsaa, että kyllä sinun pitäisi muistaa tuo nimi. Opettelemme tekstin siitä näytelmästä oman näytelmämme koe-esiintymistä varten. Ai niin, nyt muistankin. En kuitenkaan tiedä, miten suurin nenä liittyy kunnin valloittamiseen. Näytelmässä Sairona ottaa Christiania hurmaamaan Roxanne. Christian ei itse tiedä, mitä sanoa. Yksi asia johtaa toisen ja asiat menevät hieman liian pitkälle, kun Sairona puhuu Christianin sijaan. Kuulostaa sairaalta. Miten Sairano pystyy puhumaan kaverinsa puolesta ilman, että tyttö huomaisi mitään? Kohtaus tapahtui yöllä ja Sairano on piilotunut muistaakseni Roxannen parvekkeelle. Ei se ole niin huono idea. Minua ei pelottaisi piilotua Kenttinin parvekkeelle. Rosalia on niin hauska. Piilotan kasvani käsiini puoliksi kiusantuneena puoliksi pystymättä pidättämään nauruani. Mitä? Ja minä luulin, että sinulla on oikea suunnitelma. Se on oikea suunnitelma. Hei, sinä puhuit tästä suunnitelmasta. Mutta se on totta, että jos hänellä parveketta on suunnitelman toteuttaminen hieman vaikeaa. Hän on aika 100 muuta syytä, miksei suunnitelma toimisi. Pysytään siis hieman perinteisesi menetelmissä. Pysytään. Mutta sinun on tehtävä oma osasi. Olen valmis tekemään töitä tämän eteen. Voi vittu, kun siinä ei ole mitään töitä. Hyvä, ymmärsin siis, että tunteiden tunnustaminen on vain sinulle liikaa, joten edetään pikkuhiljaa. Mitä tarkoitat? Ensimmäinen vaihe on itsestään selvä, sinun on vietettävä aikaa hänen kanssaan, kutsu hänet esimerkiksi jonnekin. Juu, mutta on miivettiin, että aikaa kahdestaan. Ehkä, mutta nyt olet tietoinen tunteista sinne, että asiat eri tavalla ja se muuttaa kaiken. En ole varma, ymmärränkö mitä ajattakaa. Suhteen tulee varmasti muuttumaan, tunnelma tulee olemaan erilainen, mutta jotta asiat etenisivät hitaasti, on ehkä parempi, että menee välittömästi ulos kahdestaan. Tää! Varmasti mennään kahdestaan, mitä sä kuvittelet? Joten ehdotan, että double date. Menemme ulos 400 minia ja liitulemme mukaan. Yllätys! Mitä, oletko sekaisin? Se on välittömästi selvä, että kyseessä on tuplatreffit. Sanoit, että tekevisiä töitä tämän eteen. Juu, mutta tämä on ihan liikaa, Rosa. Sitä paitsi Kenttinen varmasti kieltäytyisi.
Älä nyt ole varma, että hän käyttää hyväkseen mahdollisuuden viettää aikaa kanssasi. En olisi niin varma. Tärkeintä on, ettei se tule olemaan liian stressaavaa sinulle. Ei tule varmasti olemaan yhtään stressaavaa, kun sinä ja Lee tarkoitat jokaista liikettämme. Olet melko vaikea henkilöksi, joka tarvitsee apua. Tämä on täydellinen suunnitelma. Näin kyseessä oli varmasti välimalli treffeistä ja ystävien kokoontumisesta. En tiedä, onko siinä niin hienovaraista kuin luulet. No, haluatko yrittää? Sulleen silmäni huokaiset epävarmana. Hyvä on. Hienoa. Tämä tulee olemaan mahtavaa. Etsimme sinulle kauniin asun ja rauhoitu. Näin kyllä, että suunnittelet jo ostoskeskusreissua. En ymmärrä, mitä vikaa pynttäytymisessä on. Joo, no mietitään sitä myöhemmin, ennen kaikkea minun on löydettävä rohkeutta kutsua hänet. Mielestäni paras hetki olisi viimeisen kurssin jälkeen. Olisi loistava, jos tulisit hänen juuri ennen kuin hän menisi kotiin. Aika suunnitelma. Silloin kaikki ovat rennolla tulee ja haluat vain mennä kotiin. Se on paras hetki jutella hänen kanssaan ilman keskeytyksiä. Kuulostaa loogiselta, minun pitäisi vain ensin löytää rohkeutta toimijaksi. Kyllä nämä puhuu paljon. Päätimme Rosalien kanssa, että on parempi olla lyömättä lukkoon tiettyä päivää. Siten vastauksena ei voi olla, että hänellä on silloin muuta. Päivä kuuluu, mutta en vieläkään onnistunut, että mä itse niskasta kiinni. Sä nähdään, miten tänään käy. Olisi tehtävä käydä koulun alueiden vieläksi ajatuksesi muualle. No vai niin. Okei, tää jakso on jo nyt sen verran pitkä, että se jää nyt tähän. LMAO, mulla on vielä vähän yli 100 toimintapistettä, mutta mä koitan jatkaa tätä mahdollisimman pian, koska asiat on menossa erittäin mielenkiintoiseksi. Joten kiitos todella paljon, kun katsoit, ja nähdään taas ensi videon parissa. Siihen asti, hei hei!